Joo, laitetaan tuossa potut, laitan kiehumaan ja siihen sitten tehdään kylykkeni pesolan pihvilihaa. Sahorlaas, naudan flänkkisteakki. Tästä paistellaan sitten pihviä. Sitten minä tien vielä sitten siihen sitä makkarata. Joo, tuossa paistellaan nyt lihoja. Tuusia lihoja sitten sitä lihasta. Perunan kylkiä. Joo, otetaan tuosta makkaraa testiä. Siinä on rillattu. Ja tämä on sitä pesolan lihaa. Rilleri, kun se oli tämä makka. Tämä on sitä tavallista. Tavallista ja maistellaanpas nyt. Ai. Täytyy sanoa, että on maku kohdalla. On nimittäin hyvä makka. Ja tuntuu heti, että tässä on niinku liho, että ei ole semmoista jaahamöstöä. Ja hyvä maku. Arvosanas ei voi antaa tälle kuin 5/5. Otetaan tuosta naudan lihasta nyt. En malta edes pottuja odottaa vielä. Potut ei ole valmistunut, mutta mä ajattelin, että voisi tuota vaan naudan steakkiä. Oh. Ai jäi, kun on hyvä ammakko. Tällekin naudan lihalle niin 5/5 arvosana. Joo, nyt mulla on lisukkina sen vähän pottua ja punajuurisalaattia ja sitten on tää tietenkin tätä pesola liho, naaran liho, steakki. Tämmöstä settiä nyt. Oh. Ai. Kyllä on hyvää. Täällä ei ole lihaton lokakuu, mutta täällä on lihallinen lokakuu nyt. Kyllä lihaa pitää olla. Se on proteiinia ja lihaa. Näitä kun syöpi, niin kyllä jaksaa haakia nostella. Mutta tähän mennessä niin ei voi pesolla liholle kun antaa 5/5 arvosanaa siellä. Suosittelen kaikille. Tiellekin jos assu, niin kannattaa pesolla tilalta käydä hakemassa niin kunnon lihaa. Ei muuta kuin näihin lihaisiin tunnelmiin. Täältä tähän.